Se on Haapasarjan ristiotteesta morjesta. Jos sulla on tavoitteena saada lihaksikkaat kädet, niin silloin sulla pitää olla lihasta myös kyynärvarsissa, eli forkuissa. Ja tällä videolla me mennään katsoa tuohon salin puolelle, että mitä niille pitäisi tehdä, että me saataisiin sinne sitä lihasmassaa mahdollisimman paljon ja mahdollisimman nopeasti. Joten ei aikailla tässä yhtään tän enempää, vaan mennään suoraan salin puolelle. Ihan tähän alkuun me kerro vähän, että mistä se kyynärvarsi koostuu ja miten sen lihakset toimii, että meidän olisi helpompi treenata niitä oikein. Meillä on kyynärvarsissa molemmilla puolilla lihaksia ja ne voidaankin jakaa karkeasti kahteen eri osaan, ranteen koukistajiin ja ojentajiin. Eli me tarvitaan treeniä molemmille puolille. Sisemmän puolen lihakset eli ranteen koukistajat nimensä mukaisesti koukistaa meidän rannetta ja sormia sekä sisäkiertää kyynärvartta. Ja ne saakin rasitusta kaikessa, missä me tartutaan jostain kiinni, eli puristetaan kättä nyrkkiin. Sitten ojentavan puolen lihakset, eli ranteen ojentajat, ojentaa rannetta ja sormia sekä ulkokiertää kyynärvartta. Ja ne saa rasitusta parhaiten sellaisissa liikkeissä, missä kyynärnivel joko koukistuu tai sitten kun me puristetaan jostain tangosta. Sitten tähän väliin vielä sellainen fakta, että meillä on tuossa ranteen ojentajapuolella sen niminen lihas kuin brachioradialis. Ja se on siitä erikoinen lihas, että se ei rasitu samalla tavalla, mitä ne muut ojentajapuolen lihakset, vaan se vaatii kyynärnivelen koukistamista. Joten aloitetaan siitä, että katsotaan pari hyvää liikettä sille ja jatketaan siitä eteenpäin. Yes, eli ensimmäisenä liikkeenä on tällainen myötäotteella tehtävä hauiskääntö, ja tää on ehdottomasti meikäläisen suosikki forkkuliike. Mie suosittelen tähän liikkeeseen kohtalaisen maltillisia painoja, ja sen kyllä huomaa siitä, jos ei ranteet meinaa pysyä suorassa, että nyt on laitettu vähän liikaa painoa tankoon. Ja sit hyvä tehokeino tähän liikkeeseen on jarruttaa tota alaslaskuvaihetta erityisesti. Jos aloitat treenin tällä liikkeellä, niin tee 2-3 sarjaa ja 8-12 toistoa per sarja. Mutta tää sopii esimerkiksi taljassa tehtynä erittäin hyvin myös treenin viimeistelypumppailuun, joten siinä vaiheessa voi hyvin tehdä vaikka 2-3 sarjaa ja toistoja jopa 15-20 per sarja. Ja toisena liikkeenä on monenkin hauisliikkeenä käyttämä hammerkääntö eli suomalaisittain vasarakääntö. Tässä liikkeessä olisi syytä huomioida, että kyynärpäät pysyy koko ajan tuossa vartalon vierellä tai vähän etupuolella, mutta ei missään nimessä lähdetä vetämään niitä tuonne vartalon taakse. Sitten kun sulla on tekniikka kunnossa, niin laita tähän liikkeeseen ihan reippaasti painoa ja tee taas se 2-3 sarjaa ja 8-12 toistoa per käsi jokaisessa sarjassa. Tätäkin liikettä on tosi hyvä tehdä treeni viimeistelyliikkeenä taljassa tuollaisella narulla. Siinä voisi tehdä myös sen 2-3 sarjaa ja 15-20 toistoa per sarja. Ja tosiaan ei tarvitse tehdä näitä molempia liikkeitä välttämättä, jos et halua, vaan toinen riittää. Ja sit kun ollaan saatu tehtyä niin sanottu pääliike pois alta, niin voidaankin alkaa pumppailemaan niitä forkkuja rannekäännöillä. Ja nää on niitä niin sanottuja eristäviä liikkeitä, joten unohtakaa isot painot viimeistään tässä vaiheessa treeniä ja tehkää nää hyvällä lihastuntumalla. Rannekääntöihin löytyy varmaan kymmeniä erilaisia variaatioita, miten tehdä, mutta se idea näissä ei muutu mihinkään, eli rannetta joko koukistetaan tai ojennetaan ja sulla on jonkinlainen lisäpaino siinä kädessä, joko tanko, käsipaino tai talja. Mie suosittelen, että vaihtelet sitä vastusta mahdollisimman usein. Teen näitä 2-3 sarjaa ja 12-15 toistoa molemmille puolille. Etenkin näissä rannekäännöissä olisi tosi tärkeää, että ei lähdetä tekemään niitä liian isolla painoilla, koska tuolla kyynärvarsissa on paljon pieniä lihaksia, jotka on melko heikkoja. Ja jos sulla on liikaa painoa siinä kädessä, niin ne lihakset ei välttämättä aktivoidu tarpeeksi ja silloin tää liikkeen tekeminen on vähän niinku turhaa. Siinä oli pari kaikista tärkeintä liikettä ja tässä me näytän vielä pari semmoista hyvää ekstra liikettä, millä saa vähän kokonaisvaltaisempaa rasitusta tonne kyynärvarsiin ja aika hyvän pumpin myöskin. Jes, eli tässä olisi tällainen vähän harvemmin nähty forkkuliike eli kahvakuula kääntö. Ja tän liikkeen ideana on tehdä tuollaista ranteen lähennys- ja loitannusliikettä. Tässä liikkeessä hyvä toistoalue on siellä 12 ja 15 toiston välillä ja testaat tehdä nämä toistot hitaalla toistotahdilla. Ja sit vikana, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, tehdään myötäotekääntö levypainolla. Ja tässä liikkeessä yhdistyy täydellisesti puristusvoima sekä kyynärnivelen koukistaminen sinne ojentavalle puolelle, joten todella monipuolisesta liikkeestä on kyse. Teet tässä myöskin 12-15 toistoa.
Sitten tähän loppuun vielä pari sanaa nopeasti tuosta forkkujen treenaamisesta. Valitse sinne sun treeniohjelmaan ainakin yksi liike ojentavalle puolelle ja toinen liike koukistavalle puolelle. Ja sit jos haluat treenata vielä enemmän forkkuja, niin me ottaisin itse ainakin sinne ojentavalle puolelle yhden liikkeen enemmän mitä koukistavalle puolelle. Sen takia, koska ne ei saa niin paljon rasitusta normaalissa salitreenissä mitä se koukistava puoli. Mutta hei, eiköhän tässä ollut kaikki forkkujen treenaamisesta tällä kertaa. Heitä kommenttia tohon alas ja pistä peukkuu pystyyn, jos tää video oli hyvä. Ei muuta kuin seuraavaa videoa, se on moro!